Tässä olisi nyt taas aika tyypillinen klapiurakka, niin katsotaan miten se meni ja mitä maksoi. Tontilla oli siis kaadettu puita, olikohan noin 10 kappaletta ja ne oli 3 eri paikassa pienemmissä kasoissa. Suurin osa rangoista oli aika lyhyitä ja osa jopa pölkkyinä, mikä vähän hidasti kyllä tekemistä. Oltiin sovittu aloitus kello 9, joten niihin aikoihin sitten aloiteltiin. Asiakas itse oli myös mukana hommissa, joten kaksistaan saatiin työhön hyvä vauhti. Noin 1,5 tunnissa tehtiin nuo videolla näkyvät puut ja sen jälkeen tehtiin vielä 2 pienempää puukasaa, joihin meni siirtoineen noin tunti. Koko homma siis kesti taukoinen aika lailla tasan 3 tuntia. Hintaahan tälle urakalle tuli siis 195 € ja matkakuluja noin 50 €. Jos sulla on jotain vastaavanlaista hommaa tiedossa, niin laitahan viestiä tai soittele, niin katsotaan mitä asialle voisi tehdä.